Eli tosiaankin minimimuokkauksessa me tehdään silleen, että meillä ei oikeastaan puinnin jälkeen osa lohkoista, jos on paljon rikkakasveja, niin ajetaan kultivaattorilla, hanhikaterillä. Ja jos se onnistuu niin jätetään talveksi se siihen. Ja muuten sitten taas, jos ei ole rikkapainetta, niin oikeastaan yritetään säästää kaikki. Pääsääntöisesti kaikki pellot säästetään kasvipeitteisenä. Ja sitten kevät kun koittaa, niin sitten terotetaan kultivaattorin terät ja sitten aloitetaan siitä, että jos on semmoista, että on tullut rikkaa, niin ajetaan kultivaattorin kanssa, saadaan rikat irti. Mutta jos ei ole sitä ongelmaa, että olisi mitään rikkapainetta, niin ajetaan vaan lautasmuokkaimen kanssa. Ja sen lautasmuokkaimen jälkeen äestys jonkun ajan päästä ja saadaan kylvöpohja kuntoon. Ja siinä olisi oikeastaan se pääsääntöinen meidän niin kuin muokkauskerto. Ja vähän on pakko on aina hiukan kyntää, eli ne mitä tulee perunalle ja vihanneksi, niin niihin ei voida se minimimuokkaus on mahdoton ajatus. Ja kun meillä on semmoinen saviset maat, niin kevätkyntö ei onnistu. Ja sitten itse asiassa kun on lähdetty minimimuokkaukseen, niin ajatushan oli se, että meillä ei hirveät erosio ole täällä ongelmaa. No on täällä jokunen pelto on semmoinen, missä on viettää suoraan mereen. Mutta mä luulen, että aika suurin motivaatio on toi raha. Eli jos sä kaikki pellot kynnät ja sitten sä muokkaat ne muutaman kertaan, niin se työmäärä esimerkiksi on melkein tupla siihen verrattuna, mitä on minimimuokkauksella. Joo, sen verran on minimimuokkauksesta hyötyä tosiaankin sääolosuhteiden. No, tämä vuosi on ollut aika katastrofi, kun normaalihan meillä on, että ei oikeastaan sada koskaan keväisin. Ja nyt on satanut kevät ja koko oikeastaan tämä kesän, niin nyt on semmoinen, että nyt periaatteessa on semmoinen, että olisi tainnut hiukan syvemmät muokata, koska vesikerros on niin matala, että se jää seisomaan vesi. Mutta kuivempana vuonna se on oikeastaan, saadaan se se kapilaarin kosteus nousemaan paremmin sieltä, kun siinä ei ole sitä syvää kyntökerrosta eikä ole kyntöanturaa olemassa. Käytössä on kultivaattori hanhikaterillä ja lautasmuokkain plus sit äestys. Ohrake ja saunakukka on ne, mitä on vähän ollut ongelma, mutta kultivaattorissa kun on kunnon terät, niin sen kun saa sopivasta korkeudesta poikkea sopivaa aikaa, niin ei ole oikeastaan suurempaa ongelmaa niiden kanssa. Sitten lautasmuokkaimen kanssa saa tasoitettu sen jäljen ja sitten on vielä äes tosiaankin siihen perään, niin että saadaan se kylvökuntoon tai kylvöpohja kuntoon, koska jos sä sen kultivaattorin saa, niin se on kuitenkin joka tapauksessa epätasainen. Kyllä. Tosiaankin tämä kultivaattori on itse asiassa yksi syy, minkä takia se on, niin saatiin todella halvalla. Ja se oli semmoinen, mistä pystyttiin rakentamaan semmoinen oman näköinen kone. Hanhikaterät oli ihan ehdoton, muuten ei saada noita isompia rikkoja pois. Ja jos olisi ollut pakkeri takana, niin olisi ollut ongelmia sen kanssa, että silloin painetaan juolavehnän juuret ja kaikki juurakko painetaan maahan. Mutta nyt kun siellä on lautasmuokkaita, lautasääs perässä, niin se nostaa myöskin ne juurakot ylös sieltä, eli ne jää siihen maan pintaan. Esimerkiksi luomusiirtymisen jälkeen satotasot ei ole meillä tippunut yhtään. Ja ainoastaan se on tietenkin sit sääolosuhteiden tekemää asia, mikä on tiputtaa vuosittain satotasoa, mutta minimimuokkauksella oikeastaan satotasot on ehkä hiukan paremmat kuin kyntämisellä. Asia ei ole vielä sen enempää keretty ihmettelemään, mutta mitä todennäköisimmin, kun ei kaiveta sitä savisempaa maata, kun täällä on toi humuskerros on kuitenkin olemassa, ja jos se kaivetaan sieltä yli 25 sentistä ylös, niin tulee sitä savea sieltä pintaan, niin se ei paranna ainakaan maan rakennet siinä pinnassa yhtään. Et kun siellä jää se humus niin sekoitetaan siihen pintaan, niin se on ruoka, tai niin siis on enemmän rakennusaineen kasveja.